Katso, täällä on Officer 5, nyt tullaan aika frisbee-videon paris videokin vuonna 2022 ja nyt aloitetaan heittää ykkösväylä. Siis lähtee ykkösväylä tästä näin. Pitää vähän sumplia kuvaamisen kanssa, kun ei ole action-kameraa käytössä, kun ei ole enää SD-korttipaikkaa koneessa. Hyvin lähti jo, vaikka joutui käyttää kuvaamiseen. Pitää vähän juosta, kun kulkuväylä tossa. Sitten tokaheitto. Tähän sumplia kuvaamisen kanssa. Noin. Sitten. Mä tulen lisäämään tekemään tälle aiheelle oman soittolistan, kun mä tein näitä frisbee golf videoita. Ne on nyt toista kiekkojen takana ollut siinä aikaa, kun me otetaan kakkosväylä ja nähdään sitten siinä, kun mä aloitan. No niin, nyt lähtee kakkosväylä tästä. Eka heitto, avausheitto. Älä mene OB:lle. Ja sinne meni. Pusikossa on. Ei voi mitään. Tää vähän kuvata maata, kun niin saa tulla muita kameraa. Huhhuh. Minä vitsi se lensi. Pitäis katsoa minne heittää. Aina pitäis katsoa minne heittää just tän takia. Että älkää ainakaan ottakoon musta mallia, kun mä heitän puskaan kiekkoon vahingossa. Saisi jäädä sinne, kun ei löydy kerrankin. Se vitsi se kiekko on. Kohta tee seuraava klipi, jos se kiekko ei löydy. Joo, mä yritän kuitenkin etsiä se vaikka mikä olisi. Siis jos... Joo. Käy värittäkö lintu, piti vähän ääni tuolla. Missä patissa? Ei oo tuolla. Hiljaa lintu. Hiljaa. Saa lintuja kuventaa vähän. Vitsi roska, kun tulee kasveista. Vaikka talo on näitä kasveja, että täältä löytyykin joku. Sen verran sentään. No. Ai vitsit. Otin kasvit. Vitsit. Tuolla ainakaan kiekko missään. Tää saattaa tulla monelle yllätyksenä tää eka frisbee golf video, kun mä oon tätä pitkään lupaillut, että mä teen tän ja nyt mä sen vihdoinkin teen. Jos kiekko ei löydy, niin sitten pitää varmaan jatkaa jossain täältä. Toki on silmämääräisesti. Kun se jossain tossa about. Noin niinku. No. Sitten taisi jäädä puskaa, pitää etsiä joku toinen kerta. Sitten ei muuta kuin vaan heittää toka heitto tästä. Kun OB-alue on tässä, niin tästä rajalta tässä suurin piirtein. K.
kolmas heitto. Se tuli plus ykkönen. Tietenkin meni kiekko tänne. Tossa. Neljännellä sisään. Ota toi mennä tosta, kun toi on pikkuvälä, kun se pyöräilee tossa. Nyt lähtee kolmosvälän olosheittoon. Nyt. Sieltä. Kyllä tää hyvin menee, vaikka puhelimella joutuu kuvaamaan, niin silti menee yllättävän hyvin. Kyllä on yllättynyt. Ei tarvi action kameraa tämmösiä hommia, jos joko on, jos on mahdollista on ollut kuvaamassa sun puhelimella, tai sitten itse kuvaat toisella kädellä ja toisella kädellä heität. Jes! Se oli toinen heitto. Nyt joudutaan poikkeuksellisesti vetää viimeiset väärät astronautilla. Koska se aviaari hukku tonne pusikkoon. Ja baari meinas tulla, mutta kävi korin reunalla. Ja neljännellä meni sisään. Tässä vielä tässä videossa laske pisteitä, koska tää on mun eka privavideo vasta. Nyt lähtee tosiaankin neljäs väylä täältä trampan vierestä. Avaus heitti sitä väylää. Tästä lähtee. Jes. Se lähti aika hyvin. Olisin oikein pyörille se kiekko. Tuo heittää tässä verissä varmaan semmoset 8 väylää alkuun, kun tää on semmonen eka privavideo. Siinä mielessä. Toka heitto. Jes. Joutuu vähän heittää satunnaisesti tuolla oikealla kädellä, kun oikein käsin, niin pitää vähemmällä kädellä kuvata puhelimella tätä videota. Helppo paari. Let's go! Sieltä tää kiekko pudottaa tällä kertaa, kun pitää puhelimella kuvata. Sitten vitosväylä on seuraava. Sinne lähti kiekko. Tuli vedettyä pitkä. Kuva viskosu. Avaus heittona vitosväylälle. Mä käytän laajat suomia, jos ihmettelette, että miksi tää näyttää näin siisiltä tää video. Tää Eko Fribo video. Tän nimi voisi olla vaikka semmonen kiva. Heittään 8 väylää. Ja Frisbee Golf osa 1 vaikka. Joku sen tyyppinen nimi. Joo. Tää oli siis kolmas heitto, kun mä heitin toisen heiton. Vitosväylää. Tosväylä voi olla vielä riski, kun ei ole enää putteria käytössä. Älä mene pusikkoon. Jes. Kolmas heitto. Huonosti. Neljäs väylä meni onneksi koriin. Jes. Siinä on vähän sieniä. Sitten kutosväylä alkaa täältä. Yläpihalta. Yläpihalle tuli toi vitosväylän, kutosväylän ja seiskuväylän ja kasiväylän kori. Niin samaan kori heittää kaikilla niillä välillä. Kolmas paari on näissä kaikissa välissä. Tää on siis 18 väylänen rata oikeassa, mutta en tässä videossa vaan 8 väylää, koska tässä tulee jo niin pitkä
heittää. Tästä videosta. Tietenkin neljännellä. Hetkinen, kolmas. Koska se kiekko jää mulla rinki. Yes. Sitten juostaa seiskoväärälle. Sen takia juostaa, että tää video etenee nopeammin. Noin, nyt ollaan seiskoväärälle. Sukee mondoille. Tulee jostain autma. Tein seuraavan klipin kohta. Niin nyt päästään ottaa seiskoväärälle. Tosta. Noin. Se lähti aika hyvin, kun näin kun tää yksi kerta kävi. Toivottavasti kaikkiinta tuli kuvattua. Niin tänne jäi eka heitto, jos en saanut eka klippi ottaa seiskuväylää kuvattua. Toka heitto. Melkein pökö, mutta puskaan menee melkein. Toivon mukaan saadaan baari tästä väärästä. Yes. Let's go. Ja sitten 8 väylää eli last one. Viimeinen. Käytännössä puolet noista kaikista väylistä, koska no melkein puolet näistä kaikista väylistä, koska niitä väyliä kaiken kaikkiaan 18. Harrasta radastaa kotona. Tässä on vähän 8 väylä aloituspaikka pois paikoiltaan, kun se on vähän tälleen rikkinäisen näköinen. Tuossa on laudut vähän lähtenyt siitä irti, niin se on silleen. Tässä pitää sanoa tuolla rinkiä, pitää tuo puskan yli saada heittyä tuonne samaan koriin kuin 6 ja 7 väylällä ja 5 väylällä. Tervetuloa kiskossa täysiä. Niin täysiä kun pystyy. Ja puskan alle jää tietenkin. Minne muuallekaan. Tämmöstä on, kun ei oo action-kamera mahdollisuutta enää, kun ei oo. Mä oon siis triangle action-kamera, mikä jos muistat sen siitä Triangle Action Camera unboxausvideosta, mä voin laittaa sitä ruudulle näkyviin nyt. Niin jos muistat sen siitä, niin voitte kertoa, että tarviiko se, onko siinä USB-mahdollisuutta siirtää niitä videoita siitä puhelimeen vai ei. Tuo tulee nyt auto, niin mutta ei kohta seuraava. Niin nyt päästä ottaa 8 väylän 3 heitto, koska mä en osunut tänne rinkiin. Niin siitä tuli plus 1. Ja baari meinas tulla. On ihan sairaan lähellä. Mikä mun varpaassa? Kuitenkin. Tää video olisi tosiaankin tässä. Ja muistakaa kaikki käydä tilaamassa meitsi kanava. Siellä on nyt 465 tilaajaa. Ja käännyt nyt kaverina, jotta on helpompi lopettaa tää video. 465 tilaajaa siellä. Mulla YouTubessa ja käykää ehdottomasti laittamaan se vanhassa ilmoituskello, että saat kaikissa mun videossa ilmoituksen aina, kun tulee uusi video. Ja joo, katso sieltä Metsin Discord-servulla, joka löytyy Metsin YouTube-kanavan esittelyvideosta, jonka te olette monta kertaa nähnyt. Nyt mä silti laitan linkkaan sitä tämän videon kuvaukseen, jotta varmasti tulee teille uusille tilaajille täällä kanavalla tää kanava. Tuskasta, mitä tää sisältää ja Discord-servu ja kaikkea. Ja ottakaa mut somet haltuun myöskin sieltä mun YouTube-kanavan esittelyvideosta. Ja piskaa tää video tykkäystä. Jos tää video saa 3 tykkäystä, niin tulee part 2. Ja piskaa taas kommenttiboksiin kommenttia, oliko kiva video kattoa ja pitäisikö mun rupeta tekemään lisää tätä sarjaa. Ja oliko kiva sarja aloittaa tällä kanavalla? Kertokaa vaan,
teidän mielipiteet tästä sarjasta kommenteissa ja kertokaa, että mitä mun pitäisi tehdä sitten tulevissa videoissa. Ja eiköhän tää video olisi aika lailla tässä. Se olisi ensin saa moro ja teillä on 85.